Mitäs täällä kokkaillaan? Täällä tehdään jauhelihaa mureketta suurella kädellä. Täällä on nyt pohja jauhelihalle. Näyttää todella, nuorempana saattoi grillin jälkeen olla saman näköistä, mutta tää toimii. Tähän laitetaan vielä mausteet. Ja jauhelihaa tietysti. Kikkomaa unohtamatta. On niin paljon jauhelihaa, niin laitetaan kaikki, mitä tästä purkista löytyy. Sitten otamme perussuolaa isommasta reiästä. No nyt riittää hirveästi. Sitten otetaan täältä tää ihmelaatikko. Sitten tämä uusi, mitä käskettiin laittaa, paprikajauhetta hieman. Kun saa auki tämän. Löytyyhän se sieltä. Nonni. Hieman. Sitten tietenkin perus grillausmauste. Ja laitetaan vielä valkosipulijauhetta, vaikkakin siellä on oikeaa valkosipulin kynttäkin. Sekoitetaan. Ja katsokaa miten väri muuttuu. No,